Moro. Tuli valvottua ja katsottua viime viikolla Euroviisut läpi ja mulla oli pari suosikkia siellä, mutta kumpikaan niistä ei ollut Suomi. Ruotsia tuli kannustettua ja kyllä Kai mun mielestä pärjäsi melko hyvin. Nyt kun jälkeenpäin on kuunnellut niitä biisejä uudestaan, niin sieltä on tullut muutama uusi suosikki, että selvästi ne jotkut kappaleet vaatii useamman kuuntelukerran ja moni niistä kuulostaa paremmalta nauhalta kuin livenä, että se ehkä kertoo jotakin siitä live-esityksen laadustakin. Seuraavissa Euroviisussa pitäisi alkaa kuuntelemaan etukäteen niitä lauluja, niin voisi olla paljon enempi semmoisia suosikkeja sille live-lähetystä katsoessa. Se lopputulos eli voittaja oli vähän tylsä valinta, että se oli liian samankaltainen kuin viime vuoden voittajabiisi. Mun mielestä se äänestystulos pitäisi mennä samalla tavalla kuin UMK:ssa, eli tuomariäänet painaisi vaan 25% verran. Ja nytkin kun katsoo yleisöääniä ja tuomariääniä, niin siellä on kärjessä aika monta sellaista tuomariäänillä pisteitä saanutta laulua, joita ei yleisöäänestyksessä näy siellä kärjessä ollenkaan. Mitä siihen Israelin kappaleeseen tulee, niin se oli ihan ok kappale, ei mikään oma suosikki. Tosi niiden tapaa äänestää tuolla somessa ennen sitä kilpailua oli mun mielestä aika huono ja vääristää kilpailua, kun kukaan muu ei tee sillä tavalla. Ja myös se niiden mukanaolo sillä kilpailussa vääristää sitä kilpailua, koska moni ihminen äänestää Israelia pelkästään protestina, eikä sen takia, että niillä olisi hyvä biisi. Niin paremmin olisi, jos sitä ei olisi siellä mukana. Tämmöinen Euroviisukatsaus oli, että laita kommenttia, että mikä oli sun suosikki tai katoitko Euroviisuja ollenkaan. Nähdään taas seukkivideolla.